Tosiaan seuraavassa ottelussa, eli ottelu numero 10, käydään painoluokassa alle 77,1 kiloa. Siellä siniseen kulmaan tulee Sisu Gymin Lemar Khan. Ja vastaansa hän saa sitten tämän skenen ehkä siisteimmän mulletin, mahdollisesti siisteimmän mulletin omaava Elmo Peltonen MMA Team 300. Sieltä aivan pian Lemar Khan häkkiin saadaan. Khan on tosiaan hallitseva vapaaottelun Suomen mestari, ei mikään eilisen Teere-poika. Lisäksi hänellä on purppuravöissä no-gin puolelta SM-kultaa ja Finnish Open tuplakultaa. Sopii mennä koittamaan. Itse en lähtisi. Peltosella puolestaan sitten löytyy muun muassa vapaaottelu SM-hopea, potkunyrkkeily, SM-kultaa ja ADCC-lukkopainin jaettu eka ja tokasia viime vuoden kisoista. Ja erittäin kokeneita ottelijoita. Peltosella yli 20 amatööriottelua ja Lemar Khanillakin iso nippu. Taitaa olla lähellä 20. Molemmilla arvokisa edustusta yhtä lailla. Lemar Khanin rekordi tosiaan 13 voitettua ottelua ja vain 4 tappiota. Lemar Khan aiemmin Porin suunnalla, Porin kamppailu-urheilukeskuksen siellä urholiinien muun muassa opissa ja nykyään sitten muuttanut tänne vähän etelämpää ja edustaa Sisu Gymiä sitten Sami Mehamedin opeissa muun muassa siellä päävalmentaja opeissa. Erittäin meritoituneita ja erittäin kokeneita amatööriottelijoita. Molemmat olisivat täysin valmiita ammattilaishäkkiin jos niikseen, mutta hätää ei sinne tietenkään ole, vaan mieluummin ottaa täältä hyvät matsit pois kuleksimasta. Sitten mennään Lemar Khanilla sinistä, Elmo Peltosella punaista teippauksissa. Ja Lemar heti välittömästi siihen, minkä hän parhaiten osaa, eli painin saralle. Ja Peltonen pyrkii sitten luonnollisesti puolustamaan alasvientiä hyvin. Siinä onnistuukin, saa aika leveälle nuo jalat, mikä helpottaa pystyssä pysymistä häkkiä vasten. Lemarilla kuitenkin, Khanilla molemmat underhookit ja sieltä saa nätisti kammettua Elmo Peltosen häkin pintaan, ja Peltonen on kyllä tuolta häkin pinnalta niin myös erittäin vaarallinen jujutsun pelaaja. Mutta niin kuin sanottu, niin Khanilla myös siellä no-gi puolella osaamista löytyy erittäin mukavasti. Sieltä lähtee maltillisesti Khan rakentamaan position kautta. Sieltä pari osumaa sivuun, hakee itseään sinne sivukontrollin puolelle vielä toistaiseksi, mennään kuitenkin half guardissa. Eli toinen jalka on siellä Elmo Peltosen jalkojen välissä, Elmolla lukittuna siellä Khanin jalka. Ja niin kuin usein on tuonut aikaisemminkin esille, niin tämä on vapaattelussa itse aika hyvä positio lyödä siitä päältä. Suht hyvin ankkuroituneena sinne häkin pintaan ja pääsee siitä sitten lyhyitä iskuja joko kylkeen tai päähän. Sitä kautta sitten hakemaan ohitusta, niin kuin varmasti Lemar Khankin tässä yrittää. Lemar Khanin painista sen verran, että toi päällipaine, mikä hän pystyy tuottamaan, on kyllä vahva. Se on nähty useasti. Ja nyt viime aikoina nähty myös sitten aika painavia lyöntejä siihen yhdistettynä. Ja se on tietysti erinomaisen tärkeää, mitä pidemmälle uralla edetään. En tiedä, välittyykö kameran kautta, mutta siellä on Elmo Peltosen oikean käden hauiksessa hieno EFB-tatuointi, eli tietää Eurofight Brothers, jota hän aiemmin siis edusti. Ja näin edelleen Lemar Khan siinä vahvasti päälli positiossa. Vielä ei hirveän montaa osumalle tullut, mutta ehdottoman vahvaa dominanssia siinä päällä. Nyt saa lukittua Peltosen käden sinne allensa, ja nyt alkaakin sitten lyöntiralli. Hyviä lyhyitä lyöntejä sinne Elmo Peltosen komentokeskukseen. Ja sieltä sivusta naputtelee hyviä osumia Lemar Khan. Kuitenkin niin, että ennen kaikkea varmistaa sen position siitä päältä, ettei menetä hyvää dominoivaa paikkaa itseltään.
tietysti edellyttäisi Elmo Peltoselta, että hän lähtee rakentamaan alta jotain, joko sviippiä tai parantamaan omaa positiotaan, tai sitten vaihtoehtoisesti sitomaan Lemarkania niin, että tuomari nostaisi heidät pystyyn. Vielä parit osumat siitä yrittää Lemarkani aivan erä loppu, mutta uskoisin, että suht selvästi tämä Lemarkanin nimi tämä erä menee. Vahvan painin, ennen kaikkea vahvan painin ansiosta. Näinhän se on. Ruvetaan olemaan otteluissa, missä panoksilla on merkitystä ja totta kai muutenkin, niin ehdottomasti omilla vahvuuksilla on syytä pelata. Sillä, millä se ottelun lopputulos on voittaansa omalta kannalta, niin ehdottomasti niillä eväillä kannattaa matsia eteenpäin viedä, sikäli mikäli se on mahdollista. Elmo Peltosen kulmassa Espoon Kehähaita nykyään edustava ja siellä valmentava Janika Antimaa, joka aikaisemmin asusteli pidemmän aikaa tuolla Tampereella. MMA Team 300 siellä silloin vapaa otteli. Ja pian on sitten toinen erä valmiina käynnistymään. Ja paljon on todella paljon tasaisia otteluita nähty tänään. Ja se kyllä kertoo siitä, että on osunut tuo matchmeikkaus kohilleen tasojen puolesta. Alapotkulla Kaan ja myös Peltonen samaan aikaan sitten toiseen kattaukseen. Nyt tietysti Peltoselle ennen kaikkea tärkeää, että ottelu ei menisi niin, että hän löytää itse asiassa tuolta häkin pinnalta selkävasten tatamia. Ja niin todella, todella syvältä lähtee hakemaan Lemarkan alasvientiä. Ja sen myös saa. Peltonen freimaa hyvin siinä. Yrittää estää Kaanin etenemistä tuonne sivun puolelle. Nyt halfguardissa ollaan jälleen. Ja näin saa sieltä vähän crossfacea, eli omaa olkapäätänsä sinne Elmo Peltosen leukaperin. Kokemuksesta voin kertoa, että toi ei ole hirveän miellyttävää, mutta varsin tehokasta, jos hyvä crossfacein saa myös kättä suulle. Siinä tarjoaa ensin ihan työntämällä ja sitten vähän kinnasta heilumaan Lemarkaan. Juuri näin niin kuin pitääkin. Näyttää sen, että on aktiivinen, pyrkii etenemään ja näin ollen mahdollistaa se päällä olon myös tuomarin kirjoissa. Hyvin sitoo Peltonen. Nyt ei saa Kaan lyötyä sieltä päältä ainakaan toistaiseksi. Se on mielestäni ihan fiksu taktiikka tässä kohtaa pyrkiä sitä kautta pääsemään ylös. Elmo Peltosella overhookki sieltä oma oikealla kädellä ja nyt pääsee Kaan astumaan sieltä Peltosen käden yli ja lyömään lyhyitä lyöntejä suoraan sinne neppariin. Hyvin, hyvin sitoo Lemarkaan. Todella väkivahva on tämä positio nyt hänellä. Ja hyviä osumia saa. Jokainen lasketaan varmasti. Sieltä korvallisellekaan, välillä kroppaan, sitten taas yläkertaan. Ja nyt pitäisi kyllä Peltosen saada paettua omalla lantiollaan sieltä Kaanin alta tehtyä tilaa ja lähteä hakemaan sitten sviippiä tai nousta ylös. Juuri näin, ja siellä kommenttikentän puolella on erittäin asiantuntevaa analyysiä. Uskon, että siellä on aika paljon harrastajia ja lajia kauan seuranneita. No, kyllä te tiedätte tekin ihan yhtä lailla, mistä puhutte, ja varmaan enemmänkin. Ja pikkusia osumiakaan, tossa ei vahinkoa nyt tule, mutta pystyy osoittamaan aktiivisuutta siitä päältä. Nyt rupeaa löytymään ruutiakin sitten vipuvartta niihin osumiin. Ja syöttää päätä sinne Elmo Peltosen käden alle, näin purkaa sieltä Peltosen sidontaa. Nyt Peltonen pääsee sinne deep halfin puolelle, eli syvälle tuonne halfguardin, joka mahdollistaa sitten mahdollisesti sviippailun sieltä alta. Plus, että siinä saa oman pään vähän paremmin suojaa useasti. Mutta erittäin vahva on kyllä tämä Lemarkanin paini, niin kuin odottaa saattoi sinne korvalliselle. Nyt meni takaraivon puolelle, 1-2 osuu. Heti häkkituomari Heikkinen siitä sitten myöskin tietysti asiaa kuuluvasti huomauttaa. Vielä tämän ottelun jälkeen tosiaan kaksi ottelua tarjolla, illan esipääottelu tai toinen pääottelu ja sitten se varsinainen pääottelu.
niihin hetken kuluttua tarkemmin. Nyt pysytään fokus tässä, mikä on käynnissä. Ja kyllä, suht selvästi mielestäni Sisugymin Lemar Khanin komennossa ottelu on edennyt. Hän on päässyt tekemään sitä ominta vahvinta osaamistaan, eli laittamaan Peltosen sinne häkin pinnalle seljälleen. Ja sieltä sitten välillä ohitusyrityksiä ja välillä sitten lyöntejä pääosin sinne yläkertaan ja jonkin verran toki myös sitten vartaloon. Pysyen aktiivisena siinä päällä ihan niin kuin pitääkin. Ja nyt jos Lemar päätyy samaan positioon, niin loppua kohden mielestäni voisi hyvin vielä hakea raivoisammin lopetusta joko lyönneen tai sitten jonkun lopetusotteen kautta. Totta kai Elmo Peltosella on varmuudella sanansa tähän sanottavana ja näin hyvässä hengessä mennään viimeiseen. Tämän ottelu viimeiseen erään. Hyvä osuma takakädellä Khanilta. Mielellään näkisin Khanin kehittynyttä pystypeliä enemmänkin. Se näytti viime SM:issä aika hyvältä. Sieltä kahteen jalkaan jälleen Lemar Khan. Nyt ei ole ote ihan paras mahdollinen. Elmo Peltonen lähtee kimuralla siitä puolustamaan ehkä enemmänkin tilannetta kuin uhkaamaan nähdäkseni. Niin olkavarteen kohdistuvalla painelukolla. Tai olkapäähän kohdistuvalla lukolla. Ja tosiaan Tenth Planet Jujutsua edustaa Elmo Peltosen pelikirja pääosin. Sieltä löytyy jos jonkinnäköistä jippoa. Hyvin on kyllä ote siellä ranteesta mielestäni Peltosella. Nyt saa Lemar Khan purettua otteen. Nyt on kiire nostaa ylös Peltosella sitten tuolta. Näin Lemar Khan nyppää Elmo Peltosen sieltä vähän pidemmälle, neutralisoiden häkin tuoman edun nousemisen kannalta. Ja pääsee varmasti itse kohta moukaroimaan sitten siitä, kun on selvittänyt ensin tämä Peltosen freimit. Ja noin, siellä päävalmentaja Sami Mehamedi sinisestä kulmasta huutaa, että nyt laadukkaita painavia osumia sinne perille. Nyt on kyllä hyvä paikka Lemar Khanilla lyödä. Ihme on, jos tuosta ajalla lyöntiralli. Hienosti on sieltä ote vartalon ympäri vasemmalla kädellä ja oikealla kädellä on kyllä tonttia lyödä kainalon alta ja käden päältä. Hyviä osumia. Ja välillä vartaloon. Ja näin on Elmo Peltosella nenä auennut. Sieltä alkaa värjätä sitten sieltä häkkiä pikkuhiljaa punaiseksi. Ja omaa kättänsä samalla. Vahva on tuo päällipaine tuossa. Lemar Khanilla hän pyrkii ohittamaan vielä Elmo Peltosen jalkaa sieltä. Mutta hyvin sitoo Peltonen. Ja aivan ei pääse siitä knee-slidella ohi. Mutta nyt käsketäänkin jo sinisestä kulmasta, että anna mennä vaan, että nyt on hyvä paikka. Ja 10 sekuntia on tätä ottelua enää jäljellä. Hyvin sai Peltonen selvitettyä tuo Khanin painiuhan tuolta. Ja ottelun loppuun vielä pääsi pystyyn ja lähti Granby rollia sieltä hakemaan, pyörähtämään pois pälkähästä, mutta mielestäni hyvin, hyvin selkeästi Lemar Khan tässä tahtipuikkoa heilutti ja uskoisin, että hänelle kyllä ottelu pistetuomiolla menee. Tällä kertaa Peltosella nokka auennut siinä suht rajun näköisesti. Mutta varmasti tietysti enemmän kuin se nokka, niin harmittaa sitten se, että ei ihan päässyt näyttämään sitä, mitä omasta pelikirjasta löytyy parhaimmillaan. Hyvin sai Lemar Khan kyllä nollattua Elmo Peltosen mahdollista pystyuhkaa tai yhtä lailla miksei jujutsu-uhkaa. Näin saadaan enimmät veret putsattua sieltä häkin pohjalta ja saadaan sitten ottelulle myös sen ihan virallinen päätös.
Ja näin, nyt taitaa olla pistekortit laskettu. Ja saamme sieltä seremonimestari Kaijalaisen kuuluttamana ottelun lopullisen tuloksen. Kaikki tuomariäänin. Sininen kulma. Lemarkaan Sisugym, onnittelut sinne Järvenpäähän. Ja yhtä lailla, niin kuin muissakin otteluissa, myös onnittelut Tampereen suuntaan Elmo Peltoselle. Hyvästä ottelemisesta, reilusta urheiluhengestä.